jos se Untsu on täällä, niin se voi tulla vähän kertomaan tämän Nakkila Jazz-opuesin historiasta. Esimerkiksi tehdäänpä tällainen kysymys, että miten tämä yhtye yleensä toimii? Vähän heikosti. Onko se sellainen, jonka sinä kasaat aina silloin tällöin vai toimiiko se jatkuvasti? No, me soitetaan vähän semmoista musiikkia, että se ei ole kovin kaupallista, jos niin voi sanoa, että keikkoja on sen verran vähän, että aika harvoin me esiinnytään. Mitä te olette tänään aikonut esittää? Kaksi varsin vapaamuotoista kappaletta. Toinen on nimeltään Rocks ja toinen Takatukka. Onko nämä teokset omaa käsialaa? Luonnollisesti. No, sehän on ihailtavaa. Olkaa hyvä. Nakkila Jazz. Nakkila Jazz opuesi. Ja muistelin nuoruuttani. Silloin poliisi tuli mua vastaan ja sanoi: poika, sulla on kiviä päässä. Poika, sulla on kiviä päässä. Sulla on kiviä päässä. Aamu tulee ja lyö, aamu tulee.